Okei, tää yritys vielä. Sitten mä annan olla. Seuraavalla kerralla sitten tän yrityksen jälkeen, jos ei mene, niin koitetta. Vielä sä yrität juomat, of course. Totta kai. En mä ite ainakaan jenkkileffaa liikaa kattonut. Niissä, ne on vähän muutenkin parhaan noita. Noniin. Eikö mä tiedän, mä voisin tehdä tulinyrkin siinä vaiheessa. Siihen kun tulee se yksi pää siihen eteen. Joo. Taitaisiko se verran käydä pippolais, missä juoma itsestään tarjolla? Joo, se on totta, että ei sitä nyt yleensä muille makseta. Koska on se kallista kuitenkin. Noniin. Noin. No niin, tosta. Jes. Kun menisikin niin hyvin tuo kolmas vajekin, siinäkin vähän pitää käydä tuuri välillä. Tai no en mä tiedä, kyllä siis, jos olisi energiatankki, niin kyllä tuo menisi ihan helposti. Mutta kun minä hoon se, eiku oikeesti, jos seuraavalle jos mä nyt pääsen, niin mä jätän siksi ensi kerralla ehkä voisin hakea jonkun energiatankin itselle. Ui, pentele! No niin, tää sininen pää on hyvä, kun tän pystyy vaista helposti. No niin, se kuoli, jes. No jes. Jes. No niin, äkkiä vaan. Kyllä! Pöntölö! Nyt meni! Yes! Woo! Wii! Yes! Yes! Vieläkö sanoitte viimeisellä? Woo! Yes! Kyllä! Sinne meni! Soittaa jollekin ja käydä kaupassa. Ei kun vaan. Noin. Energiatankkia! Ilman energiatankkia kopeli. Repikäs siitä. Haha. Thanks Ulpis. Kyllä se näkee meni kun vähän koitti vaan. Kitsipä.
Noin. Mukava tää. Yeah. Oi että, taas kerran yksi peli läpi. Yes. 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 Kato sen General. Sen mä pieksin yhdessä vaiheessa. Hei General, älä tee sitä! Pentele! Nyt se meni estämään kaiken! Noniin, hienot cutsceneit tulee taas. Jes, ei tarvinnutkaan jättää seuraavasta striimiä. Mukavata, päästiin läpi. Ehkä se oli tämmönen jinksauksen voima, kun sanottiin, että tän jälkeen mä luovutan. Mutta ei tarvinnutkaan. Tällä muuten, oikeastaan pari kertaa käynytkin, että on tälle ollut luovutussa. Ja sitten onkin päässyt. Jes. Onko se Dr. Wily? So, this is what happened to me. This is my fate. I couldn't save anyone after all. Rankka. Iris! Niin, kaikki kuolis. Kaikki kuoli Zero. Rankkaa se on. Iris! Did we Reploids all turn out to be Mavericks after all? Jes, tämäkin peli läpi nyt. Kyllä mä näitä vaan pieksan. Just like it should be. Tää on mut eka Mega Man X, minkä vedin ilman niinku periaatteessa energiatankkeja, että revikäs kuule siitä.